Me lähdetään taalasmaiden kanssa makuuhuoneeseen. Teneriffalle. Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Valitettavasti se paikka meni jo. Turvekylpy. Puukotti mua. Halvemmaksi tulisi hypätä sillalta alas junan eteen. Sovitaanko, ettei kokeilla? Ei ainakaan mun ammeessa. Enhän mä nyt tosissani. Kulta hei, jos sä haluat turpaas, niin sä pääset sillalta alas. Mulle ainakin riittää löhöily Poreaaltaas. Vesiliukumäki, sitä sun ehdottomasti kokeiltava. Joo, ja sit sä voit laulaa siinä liukuessa sitä antaa mennä kunnon alamäki taas. Mitä helvettiä? No vitsi. Kato, liukumäki, se on ala... Missä? Antaa olla. Kävi nimittäin ilmi, että Tanja haluaa tältä lomalta vähän... Mäkätät, komentelet, määräilet. Seppo, tästä taitaakin tulla meille oikea lemmenloma. Seppo hei, otetaanko kisa, että kumpi ehtii ekaksi sillalta alas? Ja voittaja tarjoaa olue. Ette rupee, hei! Tuus tyttö, pesäpallo mailalla. Ootko lopettanut ravihevosten kanssa? Ei. No niin, aikamoista kiskontaa. Mitä sä nyt höpisit? Nyt sulla on lippukin valmiina. No en mä voi. Mikset sä voi? Anteeksi. Sopisiko teille, että tää pesäpallo mailalla lähtis mukaan reissuun? Kanarialle. Ei, kai meillä nyt mitään sitä vastaan voi olla. Nonni. Asiahan on sitten sille selvä. Señorita! Mitä helvetti? Tu musta mies. Avaa! No niin. Ja vielä pesäpallo mailalla. Kato Irma, kun mä en tiennyt, että Taneli on sun poikas. Mun on hirveän vaikea luottaa tuntemattomiin. Mistä sitä nykyään tietää, kehen sitä voi luottaa ja kehen ei? Niinpä. No totta kai mä olisin antanut sen pesäpallomailalla, jos mä vaan olisin tiennyt. Mutta kun et antanut. Kato nyt kun Ja Tanelin ihoverillähän ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. No tottahan se on, että... Ei lata nyt noin! No. Sä siis myönnät olevasi rasisti. Halvemmaksi tuli se, että Tanja sillalta alas makuuhuoneeseen. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Mulla on tässä menossa tommosen niin kuin harrastajatyyppisen kehitysvammaisten ryhmän Rempateatterin näytelmän leikkaus- ja editointivaihe, että tämä video on suunnilleen nyt jo hapokasta. Tää on Posse. Tää on tullut sieltä Vaani-bändistä tää biisin tausta. Jää kiinni munajohtimen ansoihin. Laitela. Ismo Laitela. Vain muutamat pääsevät munasolun läpi. Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Ei lata, nyt lyödä noin! Ai. Munasolu. Missä? No niin. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! No niin. Mitä helvetti? Ne mustuu. Posse. Tuli tätä. Mun täytyy puhua sun kanssa siitä pesäpallomailalla.